ihmiset osaa juhlia, vaikka ei olisikaan juhlapäivä, niin samalla tapaa me tehdään tätä hevonpaska joulukalenteriakin niin kuin jopa kesäkuussa ehkä. Exclusive content. Ja tosiaan mä oon nyt tehnyt tätä 2 yötä tässä nyt niin kuin 8 tuntia yössä näitä videoita, jotka ovat siis näitä hevonpaska-videoita teille, niin Where'd you go to school, my boy? Yeah, it's a great idea to get that kind of education, but I'm gonna get you very far if you don't be consulting your dentistry. Ja tosiaan tää videosarja on siis tällainen totuusetsivän englanninkielinen hevonpaska joulukalenteri. Fucking way I'm gonna let you through. I just, got out of the car and said, like, can't you just take your camel, like, off the road for a minute? Ja samalla tapaa kuin joulukalentereista, niin kuin, jos niissä on suklaat, niin nehän tulee syötyä jo etukäteen kaikki. Sitten mä en myöskään sulje ulkopuolelle sitä, että niin kuin tää hevonpaska joulukalenteri jatkuisi myös joulun jälkeen. Sekin voi olla vähän samalla tapaa kuin monet ihmiset osaa juhlia, vaikka ei olisikaan juhlapäivä, niin samalla tapaa me tehdään tätä hevonpaska joulukalenteriakin niin kuin jopa kesäkuussa ehkä. Niin kuin tää hevonpaska joulukalenteri jatkuisi myös joulun jälkeen, niin samalla tapaa me tehdään tätä hevonpaska joulukalenteriakin niin kuin jopa kesäkuussa ehkä. No niin, se on nyt sitten totuus etsivä täällä ja mä oon tänään yöllä taas nauhoittanut tätä hevonpaskaa. Skating into that ice. Make those skate into it. Type of bullshit. Ja mulla on tänään tässä teille muun muassa tämmönen episodi, joka kertoo tämmöisestä jääkiekkopelaajasta, tämmöisestä nuoruuden lupauksesta, joka lähtee Amerikkaan ja tämän lennon aikana joutuu katsomaan koko lennon ajan sellaista videota, jossa tällainen donkifarmeri lyö jääkiekkomailalla tämmöistä Aasia-peräkankkuu. Slamming it on that ass, taking that hockey stick like it's a baseball bat and just slamming it on there with right type of force, right time. Semmoisella tiellä, joka on niin kuuma, että siitä nousee semmoista höyryä. Ja tässä videossa kans niinku siitä aasin semmosista laukuista, jotka on sen siinä satulan vierellä, tipahtaa joka kerta, kun se lyö sillä jääkiekkomailaa sitten tätä aasia peräkankkuu, niin tällaista juustoa tosiaan sit siihen niinku ihan kuumana hohtavalle asfaltille ja se sulaa se juusto siihen, jättää semmosen hirveän juustovanan taaksensa. Tän tyyppistä hevonpaskaa mä oon tullut nyt tuomaan teille ja mulla on tätä episodikaupalla tätä hevonpaskaa. Ja tätä hevonpaskaa siis tulee ainakin koko talven, mutta mä tuun varmaan tekemään tätä ihan niin kuin koko mun elämäni, koska tää on se mun juttu tavallaan, että mä tuun tekemään tästä hevonpaskasta ihan oikeasti sellaisen uran mun itselleni. Ja jos te ette tykkää tämän tyyppisestä hevonpaskasta, niin sitten voitte vaikka painua helvettiin täältä. Ei tosiaan vaan oo vlogaamista tää. Mitähän helvettiä sitä tänään tekiskää. Ja tosiaan nää tässä on vähän vaikeuksia ollut tänään nyt sit niinku kuvaa näitä hevonpaskan videoita, kun tuntuu, että vähän kaikki hevonpaska, mitä mä nyt silleen niinku
tiedän, että on niinku olemassa, niin oli käyty tässä läpi, että marketing and materials, brochures given to each one at the colleges. Come and party at this location. Hot as heck in there. Tässä oon mä vaan kuvannut hevon paska videoita. Englannin kielellä nää. Tubes niitä useit kymmeniä jo nää. Get yourself the career wife type of bullshit. She just at work or educating to be at work. Ihan sekaisin on pöytäkin vaan toi. Tuossa sohvan lähin makaa ja tietty unelmoin. se on tietysti vähän silleen, että sitä miettii, että pitäisikö elämässään kuluttaa niin kuin tämä maapallinen elämä siihen, että yrittää vähentää maailman hevon paskaa, vai pitäisikö sitä niin kuin pyrkiä tuomaan tänne maailman lisää sitä hevon paskaa? No tää nyt on ainakin ihan selkeästi niinku hevon paskaa, että joutuu tässä hellan vieressä. Että joutuu tässä hellan vieressä tosiaan sit niinku vahtaamaan, että ei kiehahda niinku yli laidan tää. Höyryten on lautanen tää. Ruokaa siin, vihannest, vegaanist juustoa, sulaneen maimään. Mä nyt on ihan ehdottomasti sellainen väliinputoaja tässä asiassa, että mä niinku tavallaan olen täällä vaan huomioimassa sitä, että mikä sitten nyt onkaan sitä hevon paskaa. Mä alan kyllä oikeesti olla ihan burnoutissa tässä, kun mä oon saatana vääntänyt näitä. Mulla ei ole tässä vaiheessa enää mitään muuta elämää kuin tää hemmetin totuusetsivä maa. Ja sehän saattaa vaikuttaa siltä, että tämän tubettajan elämä, niin se on ihan ruusuilla tanssimista, mitä se todellakin onkin vaan. Ja lähestytään tosiaan tässä myös sitä hevonpaska jouluaattoa. Ja tää niinku tarkoittaa tavallaan sitä, että mä niinku odottaisin, että jouluaattona niin mä ainakin saisin itselleni ponin ja sitten ponin lisäksi kanssa niin elefantin ja ehkä myös dinosauruksia ja kuvaamataidon opettajan. No niin, hyvää päivää mun katsojat. Mä oon tullut kertoon teille mun uudesta videosarjasta englanninkielistä hevon paskaa. We just slam, those kids, all kinds of crayons, just on the table, they start drawing all kinds of like stuff, like sun and rainbows and flowers there. Ja tätä englanninkielistä hevon paskaa niin tulee mun kanavalle joka ilta kello 9. If we make somebody wiggle it over here, even though we wiggle it right here, it works here and it doesn't work here. We can charge money for this and then this seems to work also. No joo, tässä videosarjassa niin jotenkin idea on just tää, että mä en niinku jaksa vesittää mun sisältöä sen takia, että ihmiset tavallaan tajus sitä enemmän. Everybody just clapping their hands like, yeah, 10 commandments, God bless Jesus Christ type of stuff. Vois varmaan unohtaa kokonaan tää hiton blogaamisen, kun eihän mun elämässä oikeastaan edes oo mitään sisältöäkään. Eli siis joka ilta kello 9. Joka päivä kello 9.